Oh my god! Sulla on niin söpö koira. No, onhan se tommonen aika turilas. Voinko mä miten käsilittää sitä? No totta kai. Voi että sä oot söpö! Sekö sä oot niin ihanai? Onko hän kuinka vanha? Täyttää 10 vuotta tänä vuonna. Oi, että sä oot jo ihan vanhus. Kuka on ihan vanhus sinä? Anteeks, kun mä näen söpöä koiri, niin musta tulee vaan ihan hullu. Eiköhän meistä kaikista. Joo. Voi sä oot kyllä niin syötävän söpö. Niin söpö, ai että mä kestä. Hän on kyllä niin lutunen. Mutta me voitais varmaan alkaa lähteä. Onhan vähän pulskemmalta puolelta kumminkin. No pitäähän nyt koiran syödä. Kuka ei oo yhtään muree? Sä et oo kyllä yhtään muree, sä oot vaan kaikkea muuta. Mis muree? Niinku hän on niin syötävän söpö. Me pitää nyt oikeesti alkaa lähteä. Ei te ette vee kyllä yhtään mihinkään. Kuka on mun koira nyt? Siis päästä irti! En mä päästä irti, mä en päästä koskaan. Päästä irti! Tänne. Hei, sori. Hei, sori, mä en tiedä mikä muhun meni. Jotenkin heti kun mä näen jotain todella söpöä, niin musta vaan lähtee järki päästä. Anteeksi. Hei, ei se mitään, mutta oli kiva tavata. Voinko mä vielä nopeesti sanoa moikka tolle pikkusöpölille, kun hän on niin söpö, please? No ihan nopeesti. Ai, se on niin syötävä. Meidän pitää nyt kyllä ihan oikeesti alkaa lähteä. Hei! No, Vajatteko hän oli söpöö? Heh.